Tää tässä on nyt iPhone 16. Puhelin, jota odotettiin yli vuosi, mutta oliko se sen odotuksen arvoinen? Mennään suoraan asiaan. Tosiaan mä tänä vuonna nyt on ihan perus iPhone 16 mustana. Ja tää saattaa tulla yllätyksenä joillekin täistä koska mä suosittelin viime videossa, missä mä puhuin iPhoneista, niin ostaan 16 Pro. Ja mä oon yleensäkin tottunut suosittelemaan niitä Pro-malleja enemmän, koska niissä vaan tulee suht pienellä rahalla lisää, niin paljon enemmän ominaisuuksia. Mutta mitä enemmän mä aloin miettiä niinku omaa käyttöä henkilökohtaisesti, niin tämä vaan niinku kävi eniten järkeen. Ensinnäkin sen takia, että vaikka näissä on tosi loistavat kamerat, niin mä kuitenkin kuvaan myös mun kameralla tosi paljon, niin ainakin semmosia juttuja, mihin mä tarin logia tai jotain tämmöisiä pro-ominaisuuksia. Jos mä kuvaan mun puhelimella, mä yleensä kuvaan sillä sen takia, että sillä saa hyvän laadun nopeasti ja helposti, ei sen takia, että mä voin käsitellä sitä hirveästi jälkikäteen. Eli kamera ei ollut mulle tänä vuonna mikään iso syy hankkia uutta Pro-mallia, varsinkin kun tässä on oikeasti tosi hyvät kamerat, 48 megapikseliset kamerat joka tapauksessa. Ja sitten toisinaan, niin tähän perusmalliin tuli paljon enemmän suhteessa muutoksia kuin Pro-malleihin. Tää sai uuden kamerasäädin napi, mistä puhutaan kohta, tähän tuli toimintapainike viime vuodelta. Tässä on oikeastaan kaikki uutuudet, mistä mä välitin, ja se 260 hintaeroa ja Pro välillä, mä kyllä mietin sitä Proota pitkään, mutta lopulta mä päädyin tähän. Ja nyt pari päivää tätä puhelinta testaneena, niin onhan mä tähän tosi tyytyväinen, että on tosi hyvä, mutta ei tää mikään merkittävä päivä edellisvuodesta on. Iso juttu monille varmasti toi 60 Hz näyttö, minkä takia ne ei haluaisi ehkä ostaa tätä puhelinta. Mutta itellä niinku mulla on 120 Hz MacBook, 120 Hz iPad ja nyt 60 Hz puhelin. Huomaan mä sen eron, mutta silmä myös tottuu siihen tosi nopeasti. Ja mulle se ei ole koskaan ollut wow-elementti, niin kuin aiemmissakin videoissa ollaan puhuttu. Se 120 Hz se on tosi kiva, se on niinku bonus, jos se on. Mutta mulle henkilökohtaisesti mä tiedän, että mä oon tässä vähemmistössä. Monet, niin kun, monet on sitä mieltä, että ne ei vaan voi käyttää 60 Hz laitteita. Mutta niin kun, mä oon ehkä siinä mielessä sen verran peruskäyttäjä, että mulle niin kun, tähän tottuu tosi nopeasti. Eli se ei ollut semmonen syy, mikä takia mä olisin käyttänyt 260 euroa enemmän siihen Pro-malliin myöskään. Mutta käydään läpi nyt kaikki tärkeimmät uutuudet, mitä tässä perus iPhone 16 on, jos säkin oot miettinyt tämän hankkimista. Ensimmäisenä tietysti toi kamerasäädin nappi, ja sehän on ihan hauska, mutta... Siihen myös vaatii tosi paljon totuttelua. Mä huomasin, että varsinkin jos sulla on puhelinkotelo, joka ei ole suoraan Applelta, niin sitä on vielä hankalampi käyttää. Ja mä myös niin ihmettelin, että onko mä vaan niin tyhmä vai onko toi jotenkin vähän hankalaa aluksi, mutta sitten mä annoin sen muutamalle muulle testiin ja niillä oli ihan sama kokemus siitä että tota, se oli aluksi vähän hankala, että sitä vaatii vähän niin semmoista puolipainallusta ja se vaan ei tuntunut kauhean luonnolliselta ja yksi iso juttu tässä on myös se, että se on niinku tavallaan huonossa paikassa, että jos se olisi vaakaan ajateltu niinku täysin niin sittenhän se olisi täällä ihan reunassa mutta koska ihmiset kuvaa paljon pystyyn niin se on vähän niinku tosi ylempänä, mutta se on silti niinku tosi oudossa paikassa, pystyy kuvatessa eli koska ne yritti saada sen hyväksi niinku molempiin asentoihin niin sitten se ei ole niinku kummassakaan oikein loistava mutta se on ihan hauska nappi, hauska idea varsinkin ja se vaan tulee vaatii paljon. Enemmän totuttelu, mitä mä alun perin ajattelin. Aika iso juttu myös tässä perusmallista tänä vuonna antoi toi toimintapainike, mikä tuli Pro-malleista alas nyt näihin perusmalleihin. Ja se on kyllä tosi kätevä, mutta ennen mä käytin sitä kameraan, niin nyt kun tässä on erillinen nappi vielä kameralle, niin toi jää vähän jotenkin sillä että mihin mä nyt sitä käytän. No nyt mä pistin siihen niin kuin älä häiritse tilan, että mä vaan painan sitä, jos menee älä häiritse tila päälle painasta sitä pohjassa, niin älä häiritse, tila menee pois päältä. Ja se on myös ihan kätevä, kätevä käyttötarkoitus. Ja mä huomasin, että tolle on tullut uusia käyttöjä niin asetuksiin suoraan tolle toimintapainikkaalle nyt jos 18. Ja yksi juttu, joka on ollut vanhemmissa iPhoneissa, mutta joka päivitettiin erilaiseksi tässä puhelimessa, on noin valokuvatyylit. Ja tämä on mun mielestä kamerassa ehkä isoin ja hi siistein uusi ominaisuus. Eli nyt tuolla kameran yläruudussa on tavallaan tuo kuvake, mistä jos sä painat, sä pääset vähän niin kuin kustomisoimaan sitä, miltä sun valokuvat näyttää. Ja se ei ole mikään perusfilter vaan se tulee niinku siihen kuvanottoprosessiin niinku mukaan ja sitä voi myös jälkikäteen toki muokata. Ja se voit sieltä sävyä ja erilaisia tämmösiä picture profileja vähän niinku valita. Tämä tosiaan esiteltiin ensimmäisen kerran iPhone 13 jo, mutta nyt sitä on parannettu tosi paljon tässä 16. Puhelimet ottaa tosi laadukkaita, tosi teräviä kuvia, mutta niissä on aina se puhelinluukki, mistä mä hirveästi tykkään. Niinku Lightroomia paljon valokuvien käsittely vähän semmoiseksi vanhan vanhanaikaisemman tyyliseksi tavallaan. Yleensä, niin tollasilta saa vähän niinku suoraan siihen kuvanottohetkeen, hetkeen, koska kuten sanoin, jos mä kuvaan puhelimella, niin mä en lähtökohtaisesti halua hirveästi käsitellä niitä kuvia, koska just jos mä kuvaan puhelimella, niin se on sitä varten, että mä haluan nopeasti hyviä tuloksia. Jos mä haluaisin niin kuin oikeasti laadukkaita, mitä voi muokata, niin mä ottaisin mun kameran mukaan, niin toi vähän niinku helpottaa tätä prosessia. eli Valokuvatyylit tarvii vielä paljon enemmän testaus, mä en ole hirveästi kuvia vielä täällä ottanut, mutta lähtökohtaisesti vaikuttaa tosi hyvältä. Totta kai, toi on kameran muotoilu itsessään muuttu vähän tänä vuonna perusmallissa. Ja näähän johtuu tosiaan siitä, että täällä voi nykyään ottaa tilakuvia ja tilavideoita sen takia ne pisti nuo kamerat tuommoiseen uuteen järjestykseen, mutta sehän nyt on täysin turha ominaisuus käytännössä kaikille, jollei sulla Apple Vision Proota, mitä ei edes myydä Suomessa ja muutenkin se maksaa 3500 dollaria, eli toi on vähän semmoinen hassu lisäys, että tota, että perus iPhone-mallilla kuvata tuommoista ekykallista laitetta varten, Toki, jos Apple alkaa julkaista Apple Vision tai Vision Air laitteen jossain vaiheessa, mikä olisi vähän edullisempi, niin sitten tämä käy järkeä, että se vähän niin valmistelee sitä tulevaisuutta varten missä suuremmalla osalla ihmisistä on joku tommonen Apple Vision laite. Mutta tässä vaiheessa tilavideot ja kuvat on siistää, mutta niitä ei voi katsoa kuin Apple Visionilla tai MetaQuest 3 esimerkiksi. Mutta aika harvalla on mitään VR-headsettiä nykyään vielä ainakaan, joten vähän tommonen Outo, outo, lisäys. Totta kai joka vuosi uusi prosessori, tänäkin vuonna perusmallissa A18, ja sitähän nyt ei huomaa mitenkään käytännössä enää nykyään. Nämä puhelimet on ollut vuosikausia niin hyviä, niin nopeita, että niin kuin tämmöistä perusvaippailussa sä et ikinä huomaa mitään eroa vaikka A16, A15 prosessorin ja A18 prosessorin välillä. Se, missä silloin väliä, on pitkäikäisyydellä, että tämä tulee tukea nyt tosi kauan ohjelmista päivityksiä koska tässä on uusi prosessori, uudempi kuin esimerkiksi viime vuonna, jossa oli vaan tässä perusmallissa edellisvuoden Proon prosessori tuotu siihen perusmalliin. Eli se on hyvä, että tässä on uusi prosessori kokonaan, mutta tämmöisessä peruskäytössä ei mitään käytännön eroa. Että just se pitkäikäisyys ja tietysti jotkut uudet ominaisuudet, kuten Apple Intelligence, mitkä tämä prosessoria ja myös RAMin määrä mahdollistaa, mutta Apple Intelligenceista puheen ollen, Tuli tosi iso markkinoinnillinen juttu Applelle tänä vuonna, joka tuntuu huvittavalta, koska edes Yhdysvalloissa se ei tule vasta ensi kuussa ja silloinkin tulee vasta osa ominaisuuksista. Ja esimerkiksi täällä Euroopassa niin ei ole mitään aikataulua vieläkään, että milloin me nähdään toi Apple Intelligence iPhoneissa. Eli se on vähän huvittavaa, että Apple noin paljon keskitty ominaisuuteen, joka ei edes siellä Yhdysvalloissa ole heti saatavilla siinä puhelimessa. Ja muutenkin musta tuntuu, että nyt kun mitä Apple Intelligence on miettinyt enemmän ja enemmän, niin se on vähän sellainen ominaisuus, että välittääkö kuluttajat siitä oikeasti edes lähtökohtaisesti, välittääkö ne tekoälystä tai Applen tekoälystä Yleisestikään. En tiedä. Oikeastaan isoin syy, miksi sä ostaisit tämän puhelimen, ei ole Apple Intelligence missään maassa, vaan se on vaan niin kuin se, että joko sulla on vanhempi puhelin tai sä haluat paremmat kamerat tai mitä ikinä. Eli ihan tämmöiset perussyyt, Apple Intelligence mun mielestä ei ole mikään iso myyntivaltti näillä puhelimilla yleisesti, jos rehellisiä ollaan. Kannattaako sun ostaa iPhone 16 nyt tänne ensi tuntumien perusteella? No kuten mä sanoin mun edellisessä videossa, mikä malli kannattaa ostaa, se riippuu täysin siitä, mikä iPhone sulla nyt on. Jos sulla on 15, niin olet sä hardcore Apple-fani niin kuin minä, joka vaan haluaa jonkun uuden puhelimen joka vuosi, niin ei kannata. Jos sä ajattelet vähänkään sitä budjettimieltä, jos sä ajattelet vähänkään sitä pitkäikäisyyttä, että sä haluat säilyttää puhelimen niin kauan kuin se vielä toimii, niin ei kannata, jos sulla on 15 tai 15 Pro, niin ostaa tänä vuonna puhelinta 14 tai 14 Pro ei silloinkaan välttämättä kannata. 13 tai 13 Pro, siinä alkaa niin enemmän voida alkaa miettiä sitä päivittämistä, jos sulla on 12 tai vanhempi, niin sitten tämä on oikeasti ihan tuntuva ja hyvä päivitys. Mutta nämä puhelimet on nykyään niin hyviä, ollut jo vuosia, että ei ole mitään pakkoa päivittää näihin uusiin malleihin. Itse teen sen lähinnä ihan vaan sen takia, että haluun, ja koska tämä on mun työ puhua näistä laitteista täällä tubessa ja TikTokissa, niin se on myös yksi syy, miksi mä ostan näitä. En mä pystyn tekemään näistä teille sisältöä, mutta kyllähän se on pakko todeta silti, että on nämä puhelimet tavallaan keksitty, ja näihin mitään mullista vai enää ole tulossa. Ja ne on ollut tosi pitkään jo hyviä, eli niin. Mutta hei, tässä oli mun mielestä iPhone 16. Oletko sä hommannut kuuden iPhone-mallin? Mitä mieltä saat yleisesti iPhoneista, uusista malleista? Pistä kommenttia. Ja me taas seuraavan videon parissa. Kiitos katsomisesta. Se on moro.